nyt on pääsiäinen. Tyypit, nyt on pääsiäinen, herätkää. Hei, oikeesti. Pääsiäinen on lasten leikki. Joo, mun suklaata! Herätkää nytten. Oh, jos joo, niin kun, pitäisikö nyt mukaan herätä? No, etteikö sitä halua suklaa mun ei voi herätä? Suklaata! Vittu, johti on vielä alkanut. Niinpä. Älä vittu paljastaa. Onks nyt pääsiäinen? Hei, meille ei kerrottu. Tuu unikerro. Ouu, älä pidä kurvasta! Muna! Johti ei oo alkanut. Voi. Täällä on lappu. Mitä se lukee? Siin lukee... Miten huono käsiala voi olla? No niin, täällä on piilotettu monta munaa. Piste. Munia ei ole laskettu, mutta ainakin kaikille on 2 munaa. Isoja löytyy aika monta, mutta ei tarpeeksi kaikille. Niitä on jotain 3. Ja sitten löytyy paljon minimunia. Kaikille siis 2. Joillekin tulee 1 iso ja 1 pieni, tai jotkut voivat löytää jopa 2 isoa. Yleensä se on selleen, löytää saa pitää, mutta saatte löytää vain 2, että kaikille riittää. Piste, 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 PS, piste, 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 piste. Siinä se oli. Te pääsee. Mä en usko pääsee, kun ympäkää. Väistä! Mitä sä teet? Ännitään. Joo, aloitetaan jahti. Pääsiäis muna! Mä löysin eka. Kiva. Tuokaa keskellä aina kun löydätte. Tää on tehkää oma pinkka. No niin siis kun lähdetään yhdessä. Mä löin kyllä tänne. Mä löydän vielä. Kotoa! 3 munaa. Mitä mä voin valita? Kauan joku niistä. Mä tykkään pinkistä. Hei! Toi on sitten mun. Mä Hei, kato muna! Hei, se oli mun! Ja kaikki oli mun. Oma pinkku. Toi on mun. Toi on mun! Hetkinen, siinä on 2. Mä otan toisen. Täällä on munia! Munia! Mä löysin jo 2. Mä menen siis tänne. Anteeksi toi pyhä pysäytys, mä vaan mietin tän suklaan makua. Onks toi sun? Ei. Se on mun tyypin. No niin, mennään muni. Se on mun muna! Sori sun. Mitä sä töllät mun munaa? En mä sun munaa tölle. Sun mun. Löysin 2. Eikä. Pakko löytää muna. Muna! Muna! Oi harmi, kun meni tolleen. Olisin toisen muna! Mun muna. Hei just sun. Mä löysin muna! Mun! Mä saan 2 munaa. Mä haluun pysyn! Mä otan sit ton. Muna. Tuu tänne! Sä oot mun. Nyt mullakin on 2. Hormin. Munastus. Mä sain munastuksen. Sulla kyllä vihreä. Mä löysin munia!
se on mun. Niin kuin suoraan kaksi munaa. Mä en ole löytänyt yhtään. Tuolla on surullista. Onko? Täällä on yksi. Hetkinen. Kiikkikamu. Laita suklaata. Muna! Varo, se on mun! Mur! Mulla on yksi. Mullakin on vaan... Nolla! Just joo. Miss mun muna joku pöllisen? Mitä vitsiä? Meillä ei ole vielä yhtään. Tuolla on kaks! Jätti mulla! Muna, kato, peli. Juu. Sä sait kaikista isoimman. On täällä vielä pitäis olla munia. Mä menen etsimään. Eestä. Hei. Ei, täällä ei oo munia. Tuolla on! Muna! Miten sisko soi ison? Koska sä et kattonut kunnolla. Yeah. Mä soin ison. Mä sain ekaan. Juu, munkin eka oli iso. Ei se on muni! Päästä muutkin, päästä muutkin, päästä muutkin! Ota se vaan, jos sä niin sitä hivoa. Mä löysin täältä jo. Munaan. Eli älä pölli sitä. Mulla on kaks. Mulla on yks. Mulla on nalla! Huua. Mä löysin toisenkin. Mikä tuo? Mennään. Hei, uutsit sä oot lapsen. Mä paltiin mun taas. Ei. Itse mä otan tuon toisen sitten. Yes. No niin, onko enää munia? En mä tiedä, täällä on kaksi. Irti mun munista. Kaks. Yks. Oli... Kaks. Ne oli mun munat. Kaks. Yks. Kaks. Mä menen etsimään uutta munaa. Täältä kävi. Jos täällä pitäis olla. Missä kaikki isot munat? Mä sain pikkumunan. Missä ne on? Mulla yhtään. Mitä sä oikein kuvaat mua? Suuri, pitää tästä nyt jotain videota. Mun ehtii sanoa alussa esittelyt. Voi vitsi. Tuolla? Ei. Saanko mä sulta mulle? Mitä sä oot? Noin sun! Ai joo. Mulla on vaan yksi. En voi vaan perusaaran kadi. Mä löysin yhden munan. Iso! Ei! Mä saan iso muna. Iso. Ensi vuonna sitten. Ensi vuonna. Arva kuin kauan siihen on. Epis, toisaan jätti mun suklaa. Mä täältä tullaan. Mä haluun munan. Ei. Auttakaa nyt vähän sen. Mä haluun munan. Kyllä mäkin. Miksi toi on vinos? Se oli eilen suu. Mä tohon itelleni suklaamunan. Muna! Oi, elämän täyttymys. Mitäs täällä on? Ei sanoo. Pipa muna! Oh my dog. Mäkin löysin. Onko nyt kaikille? Mäkin löysin. Tuolla on yksi. Jatka. Missä on yksi muna? Onko se jollakin kolme? Kaks. Ei tää näy. No surullista. Oh, mä saan yhden. Mä etin vielä. Kyllä se löytyy. Kunnolliset vilkasut vaan. Onks tuolla? Yt. Oh, no munas. Mutta... Kyllä... Oh, muna! Oh, my dog! Mä löysin
Joo, mä just itekin löysin. No mistä? Tuolta ylhäältä. Kyllä ei oo munaa. Joku saa. Voiks vaihtaa? Voi. Mä muutan pienen klavoron isoks. Mä sit syötän. Okei, mä muutin sen. Epistää. Moikka, kiitti kun katoit. Joo, kiitu. Ja muuten mä oon uusi ja täällä on uusi petsi. Jos mun ajattelin tehdä video, olipa surullista. Just. Mikä toi? Mene sitten kattomaan! No tässä oli vähän epämääräinen video. Pitäis hankkia parempi kamera. Ei oo parempi. Meillä on puhelimet, jotka ei pysy pystyssä. Niinpä. Mä aloitamassa katsoa elokuvaa. Jutku varmaan näki. Vilaus. Okei. Okay. Niin. No kuitenkin arvo kuinka vaikea toi löytää noin, vaikka me piirrettiin alussia ja muuta sellaista. Just näin. Laadusta voitte valittaa, voidaan yrittää parantaa joskus. Just näin. Joo. Mut uusi petse on tullut pääsen. Kuten me saatiin tämmönen petsi. Ja tää on tietenkin uusi. Meillä oli meillä on nyt näitä kaksi. Tää on vähän paremman näköinen, koska tän on hän toi näkyy, jos se on muuta väliä. Muutakin petsejä me saatiin. Kuten tämä. Tää on se toka. On ihana. On mäkin söpöä. Ihan söpö sä kyllä oot, kun meet tonne. No tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Ja pää alas. Koska me näytään tuolta. No ette kato tänne. Meidän turvat ei näy netissä. Puttale. Kiitti kun katsoit, tykätkö tilatkaa kommentoikaa. Älkää vaan kattoko meidän naamoja. Meidän naamoja tietenkin pysty kattoo. Niin näitä petsejä naamoja, mut ei oikeesti saada näyttäytyä. Milloin mä saan tämän videolle? Niin ihan päälle. Anteeksi kameran kaatuminen. Kollia se. Voi. Saanko mä sulta isoja? Seuraava video. Niin just. Joo, yes. Tosi. Ja me saatiin 22 petsiä 4 €. Eiks oki halpaa? Vertaa torihintaa 20 yhdestä petsistä. Oi, yksit petsist. Järjestelmä sammuu pian, koska järjestelmä on automaattinen. Sammutus on käytössä. Joo, toi meidän terkkari on lähtöpäätös. No pane se sitten päälle. Älä sano pane. Siellä se on. Jää, sano. No. Mitä muuta sanaa mä voisin käyttää? Pistä! Niin, pistä. Pistä se pohjai päälle, se sammu, se sammu, se sammu! No niin, thank you. Aloitetaan katsoa niitä elokuvaa. Heippa, kiitti kun katoit! Mitä on harjoitella tuota? Just näin, hei. Joo, ja hyvää pääsiäistä. Pääsiäisen munien ettiin tai niinku ihan oikeeseen niin, real life. Niin. Siinä missä me haetaan. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Mä syön teet. Oh. Kuinka monta kertaa mä oon sanonut sulle, kun olette, ei syödä kameraa? Et yhtään kertaa, koska sä tulit tänne vasta. Kuten kuulija sanoi, niin tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa. Hei, me ollaan sanonut tuon videolla ainakin 4 kertaa. Eikö se riitä jo? Heippa! Sovitetaan kameraa.